Ja tervetuloa ihmisten puolueen kokoukseen. Ja ennen kuin aloitetaan, viime viikolla pidettiin puolueen pikkujoulut, josta sikisi pahaa mieltä ja ikävää jälkimakua. Mitä? Nyt meillä on tasan kaksi vaihtoehtoa. Me joko käsittelemme asiat tässä ja nyt tai muut sitten vaikenemme niistä loppuelämäksemme. No, meillä on vähän helvetin hauska pikkujoulut. Niin, minustakin. Mikä siinä oli ongelmallista? Ai. No, ainakaan Topi, Petteri ja Päivi tuskin ovat kovinkaan ylpeitä illan tapahtumista. Siis mitä? En mä nyt paljoa muista, mutta sen minkä muistan, niin kyllä mulla oli hauskaa. Meillähän oli älyttömän hauskaa. Mutta niin. Darra ei tullut. Tosin aamulla, kun katselin Jacques Cousteau meridokkari, niin tuli vähän merisairaaksi. Että sen verran, no niin. No, sen joka tapauksessa minä ainakin omalta osaltani haluan pyytää anteeksi sitä, että sorruin loppuillasta juomaan viinaa ja haastamaan Hanneksen painiotteluun. No, oliko se painia? Mä ajattelin, että se on tanssia. Kyllä, minä siinä aika karhuna väänsin, että no, tiettyä metsänpoikaa. Olen minäkin ehkä vähän pahoillinen, että ratsastin Tapsan joulukuusella, että anteeksi. No. Ja mä olen pahoillani siitä, että minun ja Päivin humalainen kähmintä jäi vähän puolitiehen no kesken. Tai en siitä, että se jäi millään tavalla kesken, vaan siitä, että no, se... Siis... Ja nyt loppui se hiihittely siellä. Mikä kähmintä? Siis mies on harhainen. Ei jumalauta, nyt tulee muistikuvia, ei ole totta. Ei, mutta kyllä se on niin, että kun humalaisen nuoren naisen suojaus laskee, niin silloin Topi Petterin magia alkaa purra. Nyt ampukaa, mutta nyt saa ampua, nyt tätä on liikaa. Mutta minun olisi pitänyt olla enemmän vastuullinen siinä, eikä alkaa leikkimään tunteillasi, että mä toivon, että voimme olla kuitenkin kavereita, mutta... Mutta ymmärrän senkin, että kun kerran pääsee nousemaan Topi Petterin vuorelle, niin ei, tasainen ei, maa ei tunnu enää miltään silloin. Hei, nyt oikeasti pää kiinni, ei ole kovin herrasmiesmäistä retostella noin. Ja se on totta, minähän olenkin herrasmies, että Tapsa ja Hannes ihan turha retostella tällä asialla sen enempää, että olisin Päivi jotenkin päässyt selättämään täällä. Ai mikä tässä nyt retostellaan tällä asialla? Kyllä, ihan turha tehdä tästä asiasta sellaista, että minä miehenä olisi jonkinlainen sankari ja hän naisena horo, että ei turha asia ei missään nimessä saa nähdä. Niin, ei missään nimessä, että... Ja siellä seuraava, No mikähän se sitten on, että meidän aikuisten pitää nolata itsemme aina? Siis mekin, jotka istutaan asiallisesti täällä, niin heti kun ollaan humalassa, niin heti oksennellaan paperikoriin ja kähmitään ja painitaan. Siis kuka oksensi paperikoriin? No, minä ehkä vähän tulin pulauttaneeksi. Minä oksensin paperikoriin. Ai se olit sinä. No, ehkä me suomalaiset pelkäämme itsemme nolaamista niin paljon, että ainoa tapa päästä sitä pelosta eroon on se, että hoitaa asian ikään kuin pois kuleksimasta. Kyllä. Kerran kun sen kokee, niin sen jälkeen ei ole kasvoja, mitä menettää. Niin, no se selittää sinut, Topi Petteri. Kyllä. Tuo on tyypillinen defensi sulla taas. Mutta kyllä minun täytyy sanoa, että tämän tietyn alkuhäpeän jälkeen minulla on oikeastaan niin kuin rentoutunut olo, kun nyt tiedän, että kaikki olette nähneet, kuinka minua 4 poliisimiehen voimin raahattiin mustamaijaan paita auki revenneenä ja rintamus oksennuksessa. Paitsi, että se oli mä, jota raahattiin. Niinkö? Kyllä. Enkä minä sitten tehnyt mitään rankkaa. Mutta näin juuri. Sama se, ketä raahattiin. Tämä tietty yhteinen häpeä sitoo meidät tietyllä tavalla yhteen. Että omalla tavalla niin minäkin siellä teutaroin. Mutta silti en voi uskoa, että edes kännissä lähdin Topi Petteri. Siis kaikista maailman miehistä. Jos sinua yhtään helpottaa, niin sinä yritit ensin minua. Ja sen jälkeen minua. Mitä? Oikeesti. Ja sitten minua. Jes, joku ylpeys sentään säily. Mitä helvettiä? Onko mä ollut sulle vaan jonkinlainen hätävara tässä? No kuule, kyllä olit. Sä olit vaan kato semmonen atomisuoja-aatami. Et ihan vaan kuule mulle joulun makkaraleluna toimit. Mutta ei mitään nyt syytellä eikä retostella. Topi Petteri ei ole huora. Niin. Hän jatkaa tästä. Nakka kohti uusia seikkailuja ja hyvä kuin mokannut. Näin, mennään eteenpäin.